No niin, tervetuloa Massikka 61 videoiden pariin, ja meillä vuorossa tänään sitten videona jälleen CRT-OPS-video. Ja vuorossa on 9. osa, 6 rinne, V1 ja V2, näitä viime vuoden videoita, alkuaikojen videoita, siis kuvattu kuoputkinäytöllä, ja nyt on tarkoitus tämä V1 yhdistää ja V2 yhdistää OPS-näytöllä samaksi videoksi. Ja videon numero on nyt sitten 697, tehdään taas niin samalla tavalla, että juttelen tässä alussa, laitan tämän käynti, otan tämän mikrofonin pois tästä ja tietokoneesta ja sitten siinä laitan tämän, sitten vaihdan tuon seuraavan videon tuosta ilman mikrofonia ja sitten tämä kun loppuu tämä OPSi, niin katkaisen OPSen enkä juttele tuolla lopussa enää. Saadaan tämä juoksemaan tämmöinen, ja tässähän juttelen tässä näissä videoissa sitten, että siinä voitte kuunnella juttelua, sen hetkistä juttelua silloin voidaan. Tämä on kuvattu 29. marraskuuta 2015, ilmeisesti tämä toinen on samoin aika. Joo, tämä on 30. marraskuuta 2000, siinä on aika vuorokausiero. No, joka tapauksessa ne on kuvattu yli vuosi sitten, ja tosta aletaan, ja sitten kun aletaan, niin tämä kestää jotain yhteensä noin puoli tuntia mulla tässä menee näitä. Kuvataan teille semmoinen puolen tunnin video yhteensä, nyt ne on semmoisessa 4-15 minuutin videota. Niin mukavampi katsellakin, kun ne on siinä yhdessä samassa, sitten nämä V1 ja V2, 6 rinne. No niin, aloitetaan sitten 6 rinne, V1 ja V2 videoiden kuvaaminen. Video numero siis 697. No niin, tervetuloa mukaan sitten tänne seuraavalle videolle. Nyt on sitten vuorossa 6 rinne mappi tässä näin. Ja tämä on numero 020, Warming Simulatori 15, 6 rinne 1 mappini. Tästä aloitan sitten 6 rinne sarjan. Ja en ole tätä itse paljon vielä pelannut tätä mappia, mutta aikaisemmin siis. Mutta katsotaan, minkälainen sarja tästä ajan myötä tulee. Aika hieno talo on tuo kotitalo, mistä juuri tulin ulos. Näin herättiin, olen siirtänyt kelloa hieman myöhemmäksi. 6.40 oli aloitusaika ja nyt kello on 8, että täällä olisi valosampaa. Kuvaamisen kannalta parempi, kun tämä on vähän valosampi. Täällä on lehmätila. Lehmät, minä muistaakseni vähän vaikea kuitenkin, että lehmäaitaus on taitaa olla täällä samalla tavalla vähän hassusti kuin tuolla toisessakin, että lehmän navetta on täällä, mutta sitten tämä lehmien aitaus on tässä niin kuin erossa, että lehmät ei pääse tuolta aitauksesta ollenkaan tuonne navettaan, että tässä on tämmöinen väli sitten metsä vain, ja tästä ei niin kuin lehmät pysty kulkemaan ollenkaan navettaa, että siinä on joku, että olisi olettanut, että navetta olisi rakennettu sillä tavalla, että aitauksesta pääsisi lehmien luota navettaa. Ja lehmät pääsisivät navettaan, mutta onneksi tässä mapissa toi on sillä tavalla, että täällä kuitenkin niin on tämmöinen ulkoruokintapaikka, mihin saa ilmeisesti tuoda tätä rehua sitten niille lehmille. Nyt tehdään sitten tuolla jännästi sitten tässä mapissa semmoinen juttu, että tuolla mapin keskellä on sitten se villa. Villa menee sinne mapin keskelle, että siinä on omat juttunsa, millä saa se villapaalit sitten pois sieltä aitauksen sisältä, mutta sitä sitten ratkotaan sitä ongelmaa sitten myöhemmin, että millä sinne pääsee raktorilla tai jollain hakemaan ne villapaalit sieltä pois, sieltä aitauksen sisältä. Ainakin viimeksi se villapaali minulla tuli tuonne aitauksen sisälle ja siellä se jökötti villapaali keskellä aitausta ja ihmettelin, että millähän tuokin villapaalin tuosta saa pois, mutta nyt tehdään niin, että ostamme tästä heti lehmiä tuonne aitaukseen. Muista eläimistä en tiedä, niin ostetaan näitä lehmiä tuohon ja lehmistä minä tiedän, kun mä oon nähnyt ne siellä aikaisemmin, niin siellä on vaikka, tuli vähän paljon, 5 lehmää otettiin sinne. Tuona siellä ne kävelevät nyt lehmät aitauksen sisällä, lampaitakin ilmeisesti saa, koska olen
villaa saanut jossain toisessa paikassa sitten on lampaita. Lähdetään tuosta tabulaattoria etsimään niitä koneita, että en muista ollenkaan missä ne ovat, mutta tuossahan on koneet hyvin keskellä jonkun pellon äärellä. Tästä näin tämä mennään tänne, että on vähän pieni tuo, pannaan vähän kauemmaksi, pieni tuo terä tuossa puimurissa, mutta mä tässä mulla on vähän semmonen, no en mä tiedä, jättäisköhän sen, jätetään se terä siihen, että tässä näin, niin mitäs se kartta täällä näyttää? 9, eihän tästä mitään saa selvää. Ilmeisesti tässä oli sillä tavalla, että nämä kaikki pellot on omia, eikä niitä mitään tarvitse ostaa, että näitä voi viljellä kaikkia peltoja. Täällä on osa pelloista, katsotaan tuosta iistä, tuolla juu, osa pelloista on sitten tuolla sellaisia, tuossa on rypsiä ja tuossa on vehnää ja tuossa on ohraa ja tästä kun katsotaan, niin noi ei ole valmistunut, tuo vehnäpelto on valmistunut ja nuo kaksi ohrapeltoa on valmistunut, tuo vehnä rypsi ja tuo pelto eivät ole valmistuneet, niin noi pitäisi nuo pellot puida, mutta ensiksi pitää löytää tästä vähän leveämpi puimurin terä, kun tuo on niin kauhean kapea. Ostetaan tuollainen modi nyt tähän vaikka. Tuohon noin. Otetaan vaikka semmoinen, mikähän tuossa mahtuisi. Tuolla, otetaan se laasi, kun se on halpa 12 tonnia vaan. Niin. Laas varjo 1050. Se mahtuu tuossa tiellä ajaa, se on 12 metrinen. Niin. Ei tarvii kuljetuskärryä. Mennään vaikka tänne päin. Tässä menee vähän aikaa. Siinä on jo puitakin valmiiksi kaarettu siinä pelin mapin tekijän toimesta. Ei tarvii edes itse kaataa. Ei tarvii kuin pätkiä ne. Siinä on moottorisaha homma, jos joku haluaa tehdä ilman koneita. Olen sen verran pelannut tätä, että tiedän mihin päin lähteä. Otetaan vaikka tänne. Tässä on niin kuin näkyy, tässä on tämmönen saha, että tänne voi tuoda puutavaraa sitten ja sahata niitä siellä. Ja siinä näkyy olevan tuossa noin, niin tuossa on näin hakkeen myyntipaikka tuossa. Tuossa noin 5 minuuttia mennyt. Tästä aloitus tulee vähän lyhyempi ja erilainen nyt tästä aloitus. Tuossa on bensa-asema, mistä saa ottaa traktoreihin ja polttoainetta. Ja tuolla on osuuspankki ja tuossa on K-Marketti, ruokaa voi käydä hakemassa siellä. Mennäänpä tänne sitten. Täällä on koneiden myyntipaikka, että täällä näin. Tässä ei tässä vielä. Tässä näin mennään eteenpäin tänne. Vähän hidas tämä puimuri, 25 km tunnissa, niin menee hitaasti tämä homma nyt. Ai, kun ojaa melkein tässä. Etupaino puuttuu, niin se menee vähän hitaasti. Täältä. No, kun me ostettiin se etu. Siellähän se jököttää se terä. Pöytä. Täällä on myyntipaikka sitten tämä konemyynti. Täällä kuusirinteessä konemyyntipaikka täällä viimeisessä nurkassa. Tuosta noin. 7 minuuttia mennyt jo. No niin, tuolla missä näkyy tuo K-kirjain tuolla. Mä vielä ajaa vaikka tämä puimuri sinne minä. Mien tämän pellolle sitten siihen työnäytökseen myöhemmin, sitten kun työnäytökset tulee. Täällä on sitten viljan vastaanottopaikka. Tuohon kipataan vilja täällä konemyynnin vieressä. Tuolla oli tommonen raktori. Onko nämä kaikki raktorit tässä rivissä? No, lähdetään ajelemaan täällä. Tää on varmaan nopein näissä raktori. Mennään johonkin ajelemaan tässä ajankuluksi. Mistäs tää pääsee pois? Mennään tuosta vähän kauemmaksi tuo, että näkyy paremmin. Mennään vaikka tänne päin. Tuosta mennään vaikka tänne nyt tässä.
tuosta pääsee tuonne. Mennään tästä tänne. Mihinkäs tämä menee tästä? Tänne tuolla. Mennään tästä katselemaan tänne paikkoja nyt tämä aika ajankuluksi. Vähän niin tänne. Tuossa on tuommoinen lato. Täältä päästään sillasta yli. Täällä on tämmöinen silta menee täällä. Iso hulppea silta täällä. Kuusi rinne. Täällä on aika hulppea paikka. Tässä voi tehdä vaikka näin päin, mennä tämän sillan alle. Oho. Ei ihan mennyt silleen niin kuin suunnittelin. Tuolla puolella on tonne jatkuu tuo joki. Semmonen silta siinä. Tänne jatkuu sitten. Täällä on pelto puitavaksi. Yksi pelto. Lohko. 9 minuuttia. Katsotaan ehditäänkö pellolle asti. Aika nopeasti tämä aika kuluu tässä. Mutta tuleehan nähtyä vähän paikkoja tässä ajallessa sitten. Niin itse kartasta tänne videolle. Ai ai, kun on raskas kääntää. Ai, mihinkäs se pusikko se meni nyt? Tässähän tulee mutkia matkaa nyt. Ai, kun lähti, niin kuin, lähti raskas ja päästään juttuun, että onko sitä soja. Onhan siinä ai, kun on vaikeoja. Vähän raskas on. No niin, 9 minuuttia mennyt vielä. On tuolla näkyy pelto. Jätän tämän raktorin tänne sitten. Ne viitti vielä nyt sitä pois. Tuonne jatkuu. Tuolla on joku. Tuossa on pelto, missä on viljaa. Otan toisen raktorin kohta tuosta sitten. Menen toiseen paikkaan sillä sitten. Tuossa on viljapelto, mikä pitää tulla puimaan sitten. Siinä on tämä jännä viljapelto. Tässä oli, muistaakseni, oliko vehnää vai ohraa. Ja tuossa sitten on toista viljaa tuossa kohden. Tätä ohrapeltoa ja tuossa vehnää tuolla seassa sitten. Pitää niinku puida kahteen peräkärryyn. Täällä on sitten tämmöinen metsähomma-alue. Ai, nyt ajetaan ojaa. Okei, menee. Ojaa, mennä tuonne ojaa, syvä ojaa. Näistä ei tiedä nyt näistä ojista, kun näissä on vettä, niin kuinka syviä nämä ovat. Ja vielä kone sinne lopullisesti, haaveri, että ne kannattaa vähän varoa. Toi vesi on jännä, kun ei ole mitään harmaan taavistuskaan, kuinka syvä oja on kyseessä. Että täällä on pelto, mikä pitää kylvää, että saa, tässä on tämmöinen pelto. Sitten täällä on tämmöinen lampi. Voi käydä vaikka onkella tuolla lammella. Täällä on tai uimassa täällä lampi. Tässähän voi vaikka uimassa käydä. Mennäänpäs tuosta. Mikäs tämä on tämä jännä? Mennäänpäs raktorista pois tuonne nyt. No niin, täällähän on tämmöinen lampi tässä. Tässä näin vettä on aika paljon. Lähdetäänpäs tuosta uimaan. Tässä voi uida tässä veden pinnalla. No niin, nyt uidaan täällä veden pinnalla. Niin kuin näette, ollaan täällä veden keskellä uimassa. Täällä heilutaan. Tämä heiluu vähän. Tällä voi uida. Näissä jännä, kun näissä voi uida näissä vesissä, niin keikkutaan täällä veden pinnalla. Tämä on jännä juttu. Täällä vaan uida eikä hukuta. Ei pääse eikä pääse pinnan alle. Koneella pääsee pinnan alle. Mutta täällä voi uida nyt tänne ja tänne päästään tosta. Voi mennä maihin sitten taas. Ja tämä on semmoinen kätevä vesien ylittämispaikka. Tapa tämä, että voi uida tälleen, mennä taas uimaan tänne, vaan täällä uidaan vielä. Vähän hidas uiminen kyllä, ei ole mitään nopeutta, että tosta päästään tonne. Ja tämmöstä täällä on sitten tämmönen metsikkö täällä. En tiedä mihin jouduttiin metsikköön. Mennäänpä sitten muualle. Tuosta otetaan seuraava, tuota raktoria nyt otetaan. Otetaan tuo raktori seuraavaksi, 2 minuuttia vielä aikaa, niin mennään tästä sitten. Tuolla päin oli se konemyyntipaikka. Lähdetään tänne päin sitten. Tuosta noin. Onko tämäkö se on? No, tämä mennään tästä tiehaarasta tällä kertaa tänne. Tänne lähdetään. 2 minuuttia vielä aikaa, niin ehditään vielä nähdä vielä muita maisemia. Oi, nyt vähän. Nyt ei olisi oikein varaa jäädä joku ojaa tänne kiinni. Täällä on sitten tämmöinen paikka. Tässä näin ja täällä on
tuonne eteenpäin. Tässä on rypsipelto valmistumassa ja tuolla näkyy kauempana tuolla viljaa ja sen takana on metsäalueita sitten, mitä voi tehdä polttaa noita metsähommia. Tuolla on tuommoinen valtavan korkuinen mäki ja tuolla puolella sitten on se maatila, missä oli ne lehmät on tuolla ja niitä lehmien hoitoa. Tuossa on tuommoinen kauhean syvä lammikko tuossa, niin mennään vielä tänne minuutti aikaa tässä, niin mennään tänne. Tänne pitäisi tulla puimurilla puimaan tätä peltoa sitten. Täällä sitten puintipaikka, että täällä näin. Tuossa on tuommoinen pelto puitavaksi. Sitten me pitäisi viedä tuolla jää yksi pelto nyt näyttämättä. Taidaan järjestää sen työnäytöksen kuusirinneissä sinne yhdelle maatilalla. Täällä on semmoinen maatila vielä. Tässä ei millään ehdi minuutti aikaa esitellä sitä tässä videossa enää. Niin esittelen sitten siinä seuraavassa työnäytösosassa sen yhden maatilan tuonne. Järjestän sinne sen työnäytöksen viljapuintiosuuri. Siellä on puitavaa viljaa. Nyt on aika niin vähissä, että minuutti jäljellä. Että me ei tuonne tietä nähty, mitä siellä on. Niin täytyy siinä työnäytöksessä tulla näyttämään sitä. Mitä sen tien päässä on ja jos siellä on jotain mielenkiintoista, sitten näytämme. No niin, kiitos seurassa ja kuusirinne 2 tulee jonkun ajan päästä sitten tässä. Teen näitä asioita ensiksi. Kiitos seurasta ja näkemiin. Tervetuloa mukaan jälleen tänne näiden videoitteni pariin. Tällä kertaa siis kuusirinne. Ja nyt osa 2 ja työnäytöksiä. Olen tässä tehnyt tällä tavalla, että ensimmäiset osat ovat kaikki aina aloitusosia ihan tuosta vain, että aloitan silleen ilman suunnitelmia sen aloitusosan silleen, miten siitä sitten menee se eteenpäin. Ja tämä kakkososat ovat sitten näitä työnäytösosia. Sitten tulevaisuuden kolmososat ovat arkielämää siellä maatiloilla ja mapeissa, joten niitä ei ennakkoon suunnitella, mutta ne ovat sitten silloisten tilanteiden mukaan, mitä on. Tämä on siis kuusirinne, mennään tuohon vähän eteenpäin, että näyttää, että olemme täällä, ettei ole pysähtynyt tämä. Tässä on työnäytöksiä nyt tässä kuusirinteessä. Täällä olemme aloituspaikalla. Aloitamme tuolta tabulaattorilta aikaa, kun on vain se 14 minuuttia. Tässä on sitten puimuri. Olen nostanut tänne nyt tämmöisen taas tämmöisen vakio. Täällä on se maatila, mitä ei siinä ykkösosa. Tuonne toinen traktoreita peräkärryineen kanssa. Aloitamme tästä puinit heti, ettei aika kulu hukkaan. Tästä näin. Vähän ääni voi olla kovalla, mutta ei se mitään. Sitten hän puintiääni kuuluu. Tässä ei kyllä nyt heti alkuun voi kamalan paljon puida. Tässä vähän oudonlaista tuo olki tässä on. Erilaista kuin muissa mapeissa on ollut. Tämä on myös omanlainen olki täällä. Tuolla on vähän tämmönen. No, se on omanlainen. Puimme tässä viljaa vähän aikaa. Täällä saa katsoa, ettei aja tuonne torpakkoon tuota ojaa tuolla. Tässä tulemme takaisin tänne puimaan hetken kuluttua sitä loppuajaksi, mutta nyt menemme muualle. Tässä seuraava työnäytöspaikka. Tässä on peräkärry. Ostin tuolle tänne tämmöisen tuhtiperäkärryn. Tuossa on tuhti. Tämä on vähän näin oikein. Suomalaisten tekemä tuhti peräkärry, tuollainen. Ostin tänne tämmöisen mapin, modimapin. No niin, nyt olemme, tämä traktori on laitettu tänne kuljetuslavetin päälle. Se on matkalla tässä vietäväksi tuonne erääseen paikkaan ja ne viemme sen nyt tässä samalla. Tässä on tämä traktori viljaa odottamassa. No niin, mikäs täällä on? No niin, tuolla päällä on sitten tuo heinän niittokone, jolla lampaille ja lehmille ruokaa. No niin, lähdemme viemään tätä lavettia nyt, tätä kuljetuslavettia sinne lehmätä ja lammasmaatilan suuntaan.
Katsotaan, missä ojassa olemme tämän kanssa. Tästä näin. Tästä näin. Tällä tavalla. Tämä on vähän hidasta matkanteko, mutta ennen kuin menemme sinne, käymme tuossa, olemme tässä, olen tehnyt tässä puutöitä tällä puupaikalle tässä näin ja valmiiksi laitoin. Ja tässä on, tein tähän ihan viereen, ostin tuommoisen kaatokoneen valmetin tänne kanssa. Tässä on puittemyyntipaikka. Tästä pannaan tuosta alaspäiten tuosta vähän noin ja rahaa tuli, että 10 000 tukista. Aika arvokkaita tukkia, varmaan jotain harvinaista puulajiketta. Mutta nyt ei enempää ehdotella näitä puita, mutta tuossa on sitten tuon hakkeen myyntipaikka. Tässä oli niin hyvin puita, tässä ihan ryhmällä vieressä oli mukava kaataa tuosta. Ja tässä on tämä patu. Valtera Valmetin kaatokone tästä ihan vierestä tuosta jäi tuohon yksi puu tästä kaaroin tuosta näitä tästä tien vieressä tämä myyntipaikka niin kätevästi saa tuosta rahat läheltä sitten ja tässä on sitten tämä niittokone millä menemme sitä heinää sitten lampaille ja lehmille jälleen tekemään. Tässä oli puimuri ja tässä tuo ja tässä tuo ja tässä tuo ja tuolla lähdemme jatkamaan matkaa, kun ei ole enää kuin 10 minuuttia peliaikaa. Katsotaan kuinka pitkälle päästään ja sitten puidaan viljaa, jos aikaa jää. Mistä tämä tie sinne menee, minne ollaan menossa? Ei se tässä vielä ole. Tässähän on vasta tämä polttoaineasema. Sehän on siellä aloitus. Ruudun takana. Tämä taitaa mennä aikaa vain niin paljon. Hidas traktori pitäisi vähän nopeampi traktori olla. Pannaan vähän kauemmaksi, niin näyttää. Oi. Tästä tulee tiukka kuljetus. Tuossa on puumyyntipaikka. Siellä on puutöitä joku tehnyt ahkerasti. Täältä näin mennään tällä kuljetuksella. Tästä saadaan tuo kyntäaurakin tuossa samalla vietyä. Sama kuljetus. Ja kun tuon niittokoneen, ajoleikkuri niittokoneen vauhti on vain 12 kilometriä tunnissa, niin kestää niin kamalan kauan kuljettaa sitä paikasta toiseen. Niin ajattelin, että tällaisella kuljetuslavetillahan se hoituu traktorin kanssa ja samalla menee vielä traktori ja kyntäaurakin tässä samassa kuljetuksessa. 6 minuuttia mennyt, 8 jäljellä. Tänne näin menemme tästä. Aika hyvin, tällä ei ole vielä ojas oltu. Tästä menemme tänne. Tuossa on tie, mistä pääsemme lehmätarhalle. Täällä Kuusirinteen mapissa. Katsoa vaan, ettei tuonne ojaa. Ja sitten on kyllä varmaan tosi vaikea paikka. Että ei taida nämä koneet riittää, eikä aika minun tässä videollani. Toki voisihan tässä tehdä vaikka kuinka pitkiä, ainoa ei voi tehdä, kun maksimi videopituus on 17 minuuttia näissä minun kamerassani, niin tästä ei voi tehdä ilman editointia 17 minuuttia suoraan pidempiä videoita. Sitten jos editoin, niin sitten voi tehdä vaikka tuntitolkulla niitä videoiden pituuksia, mutta mä nyt en aikonut näitä editoida. Siellä on lehmät. Ja lehmätarha siellä, lehmä ammu kävelee ruoka nälässä, ei ole vielä yhtään heinää saaneet, kun heinänniittokone tulee vasta tässä sitten. Voisihan sitten isoilla heinänniittokoneilla sitten kun ei enemmän, niin ai, nyt melkein kaatuu, kyntäaura putoo traktorista. Mikäs jorpakkoa se meni? Tuolla oikasi ojassa kävi tuo lavet. 7 minuuttia mennyt, puolet jäljellä. Tuolta tulee. Tuolla meillä yksi homma tommonen. Tuolla näkyy tuo villapaali tuolla keskellä, kun mä ostin niitä lampaita 10 kappaletta. Tuolta villapaali, eikä sinne mene mitään porttia, niin pitäisi tuosta aidasta päästä yli jotenkin traktorin kanssa. Ja siihen täytyy kehitellä sitten jonkinlainen siltasysteemi. Olen kyllä ostanut semmoisia siltamodeja, että katsotaan sitten niitä toisella kerralla sitten siinä kolmososassa vaikka tai
sitten miten se lampaiden saadaan sieltä sitten joulukuussa. Niillä siltamodeilla, jos siitä pääsee, että niitä pääsisi tuosta aidasta yli. Sitten tästä laitamme tämän tähän näin ja vedämme tuon alas tuon tuolta X:llä tuosta noin. Tuo alas tuolla tavalla. Tuolla tavalla tuo noin alas ja sitten mennään vaikka E:llä pois, niin on vähän nopeampaa kuin tuolla jos mentäisiin tuolla. Haetaan tuo raktori tuosta noin ja siitä menemme raktorilla E siitä ja sitten ajetaan kyntäaurat ja raktori alas täältä. Noin se menee sieltä aika siisti. Ai menes koneeseen päin. Mikä tänään ajetaan tämä? Onko täällä mitään hallia? Tuolla on, mennään tonne päin. Liukka käännös, tossa on lehmiä. Täällä on mitään hallia. Tuolla on joku halli. Mennään sinne. Ajetaan se raktori kyntäauroinen vaikka siihen halliin. Siinähän on tuollainen halli. Siihen on kuin tehty sille. Noi. Joi, siihen niin jätetään se tuosta ulos. Mistäs täältä pääsee ulos raktorimiehestä? Tuolta noin ja sitten haetaan tuo niittokone 9 minuuttia. Siellä ne huutaa lampaat ja lehmät ruokaa. Noin, otetaan niittokone ja lähdetään sitten sille alas. Ja toivotaan, että täältä saadaan niitettyä sitä heinää, kun ai tiukka paikka, säästään tuosta lavet ja tuosta. Aika hyvin meni suoraan. Tuossa talon nurkalla voisi olla semmoista heinää hyvässä lyvyssä, mitä voisi niittää lehmille. Yleensä talojen nurkilla on ollut semmoista heinää. En minä tiedä, onko tässä mapissa, mutta kokeillaanpa miten käy. Tuosta noin. Katso, siitähän sitä heinää sentään saa talon nurkalla. Siellä on jo 200, 2,5, kierretään talo vaikka ympäri tuosta. Pääseekö metsästä? Voiko metsäheinää ottaa kans? Oi, tämä taitaa ottaa metsäheinätkin. Tämähän hyvä paikka on, kun täältä saa heinää. Tämmöistä varvikkoa nyt näille lehmille. Oho! Ja otetaan tästä talon edestä, vähän siistetään. Noi, ei ihan törmätty talo. Ai ku vaikee. Minä olen tarvittanut tonne päin. Tämmöstä varmikkoa tästä näin. Tulee siistittyä tämä pihakin tässä samalla. No niin, ai nyt on täynnä jo. Nyt äkkiä takaisin jo. Missäs ne? Tuolla on lampaat. Mennään ruokkiin nyt lampaat ensiksi. Niin. Tää on vähän hidas tää ajaminen tällä 12, mutta kätevä vehje tämmönen ja ei maksa 6,000 euroa vai mitä se oli. Tämä on modi hankittu tuolta ulkomaalta. Ulkomaalta olen hankkinut tämän modin. Amazone on tämän nimi, tämän niittokone. Amazone. Sillä on nelivetone ja sitten tässähän on tuollainen vilkkukin, jos haluaa vilkutella. Ja sitten toimii myöskin tämmöiset vilkut tänne. Tämmöiset ja sitten nyt jäi tommonen. Ja sitten tässä on myöskin valot yöllä pystyy ajamaan tämmöisillä valoilla. Pannaan nyt kaikki vilkut siihen päälle, niin on kivan näköinen. Ja tööttikin toimii tässä ajoleikkurissa. On kyllä monipuolinen. No niin, varoitusvilkut siellä, kun otetaan tuohon noin ja tuosta noin ja tuosta kuulla laitetaan tuo ja siinä laitetaan lampaille rehua. En tiedä ehditäänkö nää lehmätarhalle tässä, mutta ruokitaan nyt vaikka lampaat sitten tästä ja tässä on tämmönen, tämä on monipuolinen, kun täällä on kaikenlaisia valojakin vilkkuu. Mukavan näköinen pimeässä, etenkin yöllä kiva ajella tämmöisellä. Kun vilkkuu ja ei meinaa itse nähdä huonot pienet valot tilkuttaa, niin meinaa aina ojaa putoa sitten kun ajelee. Ei, 246 jäi vielä. Kokeillaan, saataisko me sinne lehmille nämä. 2 minuuttia aikaa ajaa lehmätarhalle. Nää nuo vilkut pois tuosta. Valot saa olla päällä. Niin kaksi minuuttia aikaa. Katsotaan ehditäänkö lehmätarhalle. Tiukalle menee, kun on niin hidas vehje. Niittämään ei kyllä enää tässä ehditä täällä, mutta
kuinka käy, että saadaan. Tuolla olisi maali. Tiukka paikka, 2 minuuttia oli aikaa. Jäi tiukalle menee. No oikeastaan vähän tosta, niitä ei kyllä ehdi. Minuutti aikaa, tiukka paikka. Tuolla olisi. Kello menee niin hirveätä nopeutta. Aika on kortilla. Jäi kohta loppuu aika ja tuolla olisi maali. Kone ei kulje, nappi on pohjassa, vauhtia 14 minuuttia menossa ja aika on se 14 vähän päällä. Nyt äkkiä nyt. Tiukka paikka on. Vielä pitäisi kääntääkin tämä vielä tuohon ja tuohon noin. Eihän tämä edes toimi. Ei tätä toimi. Tänne ei saa mitään viljaa. Mistähän tätä ruokitaan? Ei täältä mitään saa. Se on sieltä navetasta ruokittava. Nämäkin lehmät. No niin, ei voi mitään sitten. Tämä on siellä on lehmät ja ne täytyy mennä viemään tässä lehmille ruokanavetta, mutta tässä videolla en enää ehdi. Aika loppuu nyt 20 sekuntia. No niin. Seuraavaksi menemme sitten sivurinteelle. No niin, kiitos.